Moikka kaikki! Moni teistä tietää, että mä oon tosi kova Avril Lavigne-fani, ja nyt on tullut aika testata, että kuinka kova fani mä ihan oikeesti oon. Homman nimi on siis se, että mä oon tehnyt YouTubeen soittolistan, mihin mä oon laittanut kaikki Avril Lavigne-biisit, kaikki side-biisit ja levyjen biisit ja jotenkin kovereitakin, niin kuin enimmäkseen instrumental-versiona, ja mun tehtävä on siitä alkusuosta tunnistaa mahdollisimman nopeasti se biisi. Jos mä tunnistan sen 10 sekunnin aikana, mä saan 3 biisettä, 20 sekunnin aikana mä saan 2 pistettä, 30 sekunnin aikana 1 piste. Ja siitä eteenpäin ei yhtään pistettä. Ja mulla on täällä siskoa pilkuta täältä. Se ottaa mun puhelimeen ja laittaa tuossa satunnaistoistoja ja muuten itse tuomarina. Losing clip. How you remind me. Darling. Hello, Haratsu. One of those doors. Take me away. Joo. B-side. Run away. What the hell? A falling past. Alice in Wonderland. Tai Alice. Nää on vaikeita, nää piisaat biisit. Tää on... Onks tää heat se? Joo. Yes. Sait 2 pistettä, koska meni musiikkaan. Stop standing there. Alone. Fallen into history. Black Star. Sitten, ota ne, joo, sitten ne saa sen. Ai mikä? On. Sitten ne saa sen. Ei kun ootaan, kun mitä? Pitch in summer. Joo. Voi vittu, mä en sinä väärinpäin. Ai ollut kerran varaavan. Falling down. Joo. Complicated. Goodbye. Fly. Temple of life. Joo. I will be. You never satisfy me. Joo. Okei, tää on vaikea, otas nyt. You are the sense onks tää se... Tää on se... Mä luulta. All you will never know. Joo. Tää on se sit pitää sanssa. Joo. Stay, be the one. Ei, en mä sit tiedä. Haluat sä luovuttaa? Joo. Once and for real. Ah, joo. Tää on tää arvo. Two rivers. Joo. Mä katsoin. Onks tää naked? Joo. Yes. 17. Hot. When you're gone. Think about it. Tell me about it. Innocence. Don't tell me. I love you. Oh no. No, but who? Joo. Vielä ehdit saada 2 pistettä. Bad girl. I slip it away. Everybody hurts. Hello, Kitty. Joo. Everything back up to you. Joo. My happy ending. Remember when? Content kills. Paljon se on tehnyt musiikkia. Paljon.
girlfriend. The best time to apua. Tää on tämä. Ei sano mitään. Tomorrow you didn't. Tää on tämä. Just to carry you the world. Just to carry the little world on my shoulders and back. Stay, see the one. Ei. En mä sitä tiedä. Touch the sky. Tääkin on viisaat biisi. Oh. Tää on se Stay, see the one. Joo. Not an oak. Joo. Fall to pieces. Joo. For real. Break away. Joo. Yeah. En mä muista tätä. Oota. Tämä! Nyt se mikä se nyt oli? Let go! Joo. Tää let go tämä. Mitä tää nyt oli? Movie on liitä selvä. Joo. Freakout! Joo. Mä ensin tullut blackout. Rock and roll. Hush. I can do better. Day three. Skater boy. En mä tiedä tätä. Not the only one besides. Forgotten. I don't give up. He's still growing up. Who knows? Hold on. Unwanted. How does it feel? Yeah. He wasn't. Mobile. Take me away. I'm the one. Let's see. I don't have to try. Menosta jotain YouTubea. No, it's okay to be evil, I'm not sure. Anything but ordinary, please. Yeah. Keep holding on. Get over it. Yeah. Right. Tomorrow. Be on. Order. My word! Sait kaksi pistettä. Annet joo. Bus. Together. Nobody's home. Smile. I wish you were here. No. Why? Make up. Things I will never say. Too many boosts to it. Let me go. Ja täällä, onks tääs mitä sä tiedät? Too much to ask. You, I'm not a senior. Siinä on kaikki.
ihan hyvin meni, että kyllä mä itselleni kumarran ja olin ylpeä itsestäni. Mä oon tosiaan vanittanut Avril Lavigne nyt 7 vuotta, että ihan hyvin 7 vuodessa on noin oppinut. Saa tehdä päivässä, jos uskaltaa. Moikka! Ja kiitos, kun katsoit.